mä oon silleen, yes! Tai sit mä oon silleen, tai sit mä otenkin silleen, mä tein sen! Mä vedin sen! Joo, mut miksi aina kun joku venäläinen vetää joku Dem Extreme, niin se on silleen, Jebrasho! Googletappa silleen, että mitä tarkoittaa Jebrasho suomeksi. Sanotaan Jebrasho. Mä oon aina ihmetellyt, että mitä se tarkoittaa. Spämmi. Potti! Mä oon vikas! Potti! Oh my god! Mä oon vikassa kohdassa! Oikeesti! Shh.